No, tuossa alkuperäisellä ö, translaki- ja kristillinen ihmiskuva videolla, niin kommentoin sitä, että on kummallista, miten ö, sellaiset ihmiset, joille, joita tämä laki ei kosketa, niin ovat, ottavat kovasti kantaa tuolla netin keskustelupalstoilla tähän videoon. Ja rakkaudesta totuuteen ei ymmärrä, että miksei muut saisi puuttua tähän, ja mi, miten se mukaan niin muka asioista ei saisi keskustella. Ja toki en ollut kieltämässä mitään keskustelua, lähinnä se oli oma kummastelua, että että miksi sellaisten ihmisten pitäisi, pitäisi kommentoida, joita, joita tämä laki ei koske, että miten tämä laki on, on juuri heiltä pois. Eh, toki rakkaudesta, rakkaudesta totuuteen käyttäjällä on tässä puuttumisella myös sellainen motiivi, että niin kuin hän itsekin sanoi, että syntiin pitää puuttua aina. Ja tässä toki meidän näkemyksemme eroavat toisistaan, että minun mielestäni transsukupuolisuus ei ole mikään synti, kun hänen mielestä se taas on, on tällainen Jumalan kau, kauhistus Jumalan edessä. tai tai suoranainen suoranain synti. Ja kuten tuolla videolla esitin, niin Jumalan sanakaan ei sano tätä transsukupuolisuutta mitenkään synniksi, vaikka sieltä niitä raamatun kohtia sitten löytyykin, joita tuossa rakkaudesta totuuteenkin sitten ottaa esille. Siinä kuultiin Petteri Kilpeläisen näkemyksiä tästä äh, hiljattain läpi valitettavasti menneestä jumalattomasta ja väärästä translaista. Eli oli siihen liittyä keskustelua tuon Rakkaudesta totuuteen YouTube-kanavan ylläpidon kanssa tällä sateenkaaripapilla ja hän ihmetteli siinä yhteydessä muun muassa näitä kahta asiaa, että asia yksi, mitäs, miksi pitäisi kommentoida sitä lakia, jos ei se koske itseä ja miten se on just niin kuin sinulta pois. Se on eräs niin kuin, näkökulma hänellä tuossa ja toinen toi, että onko transsukupuolisuus syntiä, niin... Kommentoidaan näitä kahta asiaa erikseen. Eli tämä ensimmäinen, ensimmäinen kysymys näistä, tää, että miten se on nyt just sulta pois, jos translaki menee läpi, niin tota, se paljastaa kysyjänsä ei-kristillisen maailmankuvan. Eli jos ihminen on lihansa vallassa, eli ei pelastettu, ei kristitty, ei saanut Jumalan henkeä ja kokenut sen aiheuttamaa mielenmuutosta, niin silloin ihminen on tuolla tavalla ajatusmaailmassaan aina semmoinen maailman napa. Eli kaikki on niin pyörii sen ympärillä, että miten tämä on sinulta just pois. Ja sitten taas, jos kristitty on uudesti syntynyt, eli yleensäkään kristitty, ja niin hän on saanut Jumalan hengen sydämensä asumaan, ja tämä Tapaus muuttaa sen ihmisen mielen sillä tavalla, että hän tutkiikin Raamatusta, mikä on Jumalan laki, ja pyrkii järjestämään elämänsä sen mukaan. Eli siis pakana miettii, että mikä on just minulta pois, mikä olisi minulle parasta, minä, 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 minä. Ja kristitty muistaa meidän Herramme sanat, rakasta Jumalaa kaikesta sydämestäsi, sielustasi ja mielestäsi, ja lähimmäistä niin kuin itseäsi. Eli Pitää miettiä, että mikä on lähimmäiseltä pois. Ja jos joku asia on lähimmäiseltäni niin pois, niin sitten minun on sitä vastustettava. Siis vähän niin kuin, eihän vaikka lähetystyössä ajatella, että eihän se nyt ole minulta pois, jos pakanat tuolla jossain hevonkuusessa kuolee synteihinsä. Vaan ajatellaan, että miten heitä voisi rakastaa niin kuin itseä. No tietysti viemällä sinne sitten soppaa, saippua ja sielunhoitoa johonkin vinkuintiaan. Eli siirretään se fokus siitä omasta navasta johonkin maailman toiselle puolelle, johonkin toisiin ihmisiin. Miten voisi toisia ihmisiä auttaa? Eli riippumatta siitä, että miten translaki on vaikka minulta pois, niin se on kuitenkin haitallinen ja vaarallinen asia, jollekin ihmiselle, joka joutuu sen uhreksi, vaikka mä onnistuisin sen jostain syystä välttämään, niin että se oikeasti ei olisi multa pois mitenkään, niin jotain muuta ihmistä, tuollainen ideologia ja sen siirtäminen lainsäädäntöön tulee pysyvästi ja radikaalisti satuttamaan ja tuhoamaan, ja siksi se täytyy sen toisen ihmisen hyväksi tehdä selväksi, että toi laki on väärä ja se pitäisi heti peruuttaa. eli tota, se on se näkökulma, että vaikka teoriassa pystyisi välttämään sen omalle kohdalle tulevan haitan, niin silti vastustetaan ilman muuta sitä, että jonkun muutaman vuoden ikäisen ääriideologian nimissä kastroidaan meidän kansamme lapset esimerkiksi, johdatetaan heistä iso osa tämmöiseen mielipuoliseen ideologiaan, jonka nimissä pojilta leikataan kikkelit irti ja tytöltä ommellaan pimpit umpeen, jos tämmöinen vähän liiotteleva kielikuva sallitaan, vaikka on se nyt aika konkreettisesti kyllä just noin. Niin tota, se on haitallista ja pahaa ja jumalatonta, niin sitä täytyy vastustaa. Mutta siinähän on sitten vielä tämä, miten se on sinulta pois aspekti, niin sehän on ihan vain teoreettinen juttu se, että että jos voisi välttää sen, että se ei osu omalle kohdalle tällainen tuomat ongelmat, mutta todellisuudessahan ne osuu. Eli se on pois sekä minulta että minun lähimmäisiltäni, niin jos mietitään esimerkiksi siis sitä, että haluan elää jumalista elämää ja käydä joskus myös uimahallissa tai kuntosalilla tai vastaavissa paikoissa, niin silloin mä en pysty menemään niihin pukuhuoneisiin, jos siellä on joku nainen, joka luulee olevansa mies ja tulee biologisena eli oikeana naisena silti miesten pukuhuoneeseen. Niin sitten, jos hän ei saada sieltä pois, niin mä joudun perumaan sitten uintireissuni tai salijäsenyyteni tämmöisen aggressiivisen ö, ideologisen tyrkytyksen takia, joka päästää naiset esimerkiksi miesten pukuhuoneeseen. Ja tietysti kun mulla on myös lapsia, niin tämmöinen ö, transideologia johtaa siis siihen, että ö, jossain vaiheessa saattaa tulla koulussa vastaan se tilanne, että vaikka joku poika väittää kokevansa itsensä tytöksi ja sillä perukkeella menee sitten tyttöjen pukuhuoneeseen, vaikka on oikeasti poika. Niin tota, kyllä tämä niinku ihan jo tällä tasolla on hyvin vahvasti multa pois, multa henkilökohtaisesti. Et ei voi ajatella, että translaki koskisi vain niitä ihmisiä, jotka kokee itsensä itsensä eri sukupuoliseksi, vaan kyllä se on ihan tämmöinen niin kuin koko kansaa koskeva suru ja haitta, mikä tämmöisen lainsäädännön hyväksymisestä on tullut. Tietysti sitä voitaisiin hakea paljon niin kuin rajumpiakin, rajumpiakin näkökulmia, että mitä kaikkea se aiheuttaa, mutta tuossa nyt oli niin kuin pari pääpointtia, mitkä nyt ihan käytännön tasolla eniten ahdistaa, eli miten käy mun liikuntaharrastukselle ja mun lapsieni normaalille koulutielle, jos tämmönen Hulluus saa vielä niin kuin ihan käytännön elämänkin tasolla sijaa tässä maailmassa, mutta aika näyttää tosiaan kuinka pitkälle tämmöinen etenee ennen kuin Jumalan tuomio ihan lopullisesti meidän meidän kansallemme tavalla tai toisella koittaa ja sitten lähtee sen jälkeen elämä taas normaalimmille raiteille pikkuhiljaa kehittymään, mutta, mutta joka tapauksessa kristityn tehtävä on tällaisesta varottaa ja juuri siksi, että se on sinänsä jo synnillinen ideologia toi transjuttu ja johtaa moniin, moniin synteihin. Ja se olikin toi Petterin toinen pointti tuossa videolla. Kysymys siitä, että onko transsukupuolisuus syntiä? Ja hänellä oli jostain syystä semmoinen käsitys, että se ei olisi. Mutta periaatteessa niin kuin Laiskimatkin raamatun lukijat on lukenut sekä Genesiksen että evankeliumikirjat. Ja näissähän molemmissa aika suorasti Jeesus sanoo luonensa ihmiset miehiksi ja naisiksi. Eli tämmöiseksi kahdeksi kahtia jakautuneeksi, että mitään muita sukupuolia ei ole. Ja ihmiset selkeästi läpi koko raamatun kuvataan vain miehinä ja naisina, eikä yhtään kohtaa missään oteta kantaa siihen, että tämä voisi jotenkin niin kuin muuttua joksikin tämmöinen ihmisen sukupuoli, että kesken elämänhän tajuaisi, että hupsista en olekaan mies, että nyt täytyykin väkevästi identifioitua vastakkaiseen sukupuoleen, niin tällaisesta ei ole mainintaa niin kuin hyvässä mielessä raamatussa eikä myöskään pahassa mielessä. Eli koko ilmiö sinänsä on modernia ideologiaa, sitä ei ole tunnettu maailmassa niin kuin, juuri käytännössä millään tasolla ennen kuin ihan vasta viime aikoina. Tietysti siis varmasti niin kuin kaiken maailman pervoiluahan nyt maailmassa on aina ollut, mutta se, että olisi jotain, niin kun, kun meillähän nyt on tällä hetkellä se kysymys siitä, että, että tota, tämmöinen niin nähdään tavallaan ilmiönä ja ihmisryhmänäkin jopa, oikein ryhmänä ihmiset, jotka kokee olevansa eri sukupuolta kuin on, niin tota, jos tämmöinen ihmisryhmä todella olisi olemassa, siis aidosti, eikä vaan niin tämmöisen ideologian synnyttämänä lieveilmiönä, vaan jos tosiaan niin synnynnäisesti ihmisissä tämmöinen vahva, vahva väärin sukupuolisuussysteemi olisi, niin se olisi varmasti tullut jossain aikaisemmassakin yhteiskunnassa myös esiin, ilman että siihen liittyy tämmöistä ideologista rummutusta. Ja näin ei ole kyllä mun tietääkseni koskaan käynyt, saa korjata, jos se on väärässä, niin, niin tota, se tosiaan osoittaa vahvasti siihen, että tämä ilmiö on tämmöisen modernin ideologian synnyttämä, eikä niin päin, että se ilmiö olisi synnyttänyt tämän ideologian. Eli pääsääntöisesti tämmöisen asian tuputus ja rummutus somessa ja muualla, niin sen ilmiön on synnyttänyt. Eli ainakaan mistään luonnollisesta ei ole kysymys. Ja tosiaan semmoisesta, että sitä olisi ollut se vertaa olemassa raamatun aikana, että sitä täytyisi siellä suoraan kieltää, mutta mutta tosiaan, kun Raamattu kerran suoraan sanoo, sanoo että ihmisiä on kahta sukupuolta, niin tota, kyllähän se sitten jo, että joka muuta väittää, niin, niin tota, kieltää Raamatun ilmoituksen ainakin. Ja se on kapinaa Jumalaa vastaan, että jos joku saa seksuaalisen nautintonsa kapinoimalla Jumalaa vastaan, niin semmoinen ilmiö on siinä sinänsä jo sitten synnillistä. Ja sitä paitsi niin kuin miettikää ihan sitä, no tietysti tämä on Satenkaari, eli synnijuhlistuspappi tämä, Petteri Kilpeläinen, mutta jos niin kuin normaali kristitty tai yleensäkä kristitty miettii tota ilmiöä sinänsä siitä sukupuolen vaihtamisesta, niin kuin siitä näkökulmasta, että onhan se nyt vähintään niin kuin kiistanalasta, että vaihtuuko se sukupuoli oikeasti? Siis tietenkään, ei oikeasti vaihdu, mutta nyt jos niin kuin jossitellaan, että semmoinenkin ihminen, joka saattaisi olla kallellaan tuohon ideologiaan päin, niin kuitenkin joutuu myöntämään, että se on niin kuin aika kiistanalaista, että vaihtuuko se sukupuoli ja minkä laajuisella tämmöisellä transitioprosessilla se sukupuoli vaihtuu. Ja niin kuin kuinka varmoja voidaan olla, että se oikeasti vaihtui. Koska kaikki kristitythän tunnustaa homoseksuaalisuuden synniksi, niin sitten päästään tavallaan semmoiseen niin venäläiseen rulettiin homoseksin kanssa, jos tuommoinen transilmiö eli sukupuolen vaihtaminen hyväksytään. Äh, että ei tavallaan voi koskaan ole ihan varma, että onko se oma suhde sitten niin kuin synnillinen vai ei. Eli jos otetaan nyt vaikka niin kuin esimerkiksi äh, jake ja masa, nimiset miehet, ja masa muuttaa sitten sukupuolensa naiseksi ja menee jaken kanssa naimisiin, niin tavallaan edes vaikka kuinka paljon kannattaisi tätä ideologiaa, niin kyllähän siinä nyt jää semmoinen niin kuin harmaa alue sitten miettiä, että onko se, niin kuin, onko se, nyt oikeasti muuttunut se masan sukupuoli niin, niin varmasti ja lopullisesti ja selvästi naiseksi, että tämä ei ole homoseksia tämä heidän avioliittonsa, jos hän on miehenä syntynyt, mutta sitten muuttanut mies, niin, niin tota, menisi oikein kunnon true miehen kanssa naimisiin, niin siihen jää semmoinen niin pöpipäinen harmaa alue, jos tämmöistä teoreettista leikkiä leikitään, mutta sitten kun leikitään tämmöistä teoreettista leikkiä, niin päästään siihen, että ihan jokainen, joka tota transideologiaa kannattaa, niin älähtää, että et sä voi tuolla tavalla missään nimessä tuomita homoseksuaalisuutta jotenkin huonoksi sukupuolisuuden muodoksi, että se täytyy hyväksyä ja sitä täytyy juhlistaa. Ja tästä me huomaamme, että ei ole olemassa niin kuin, tavallaan mitään erottelua tämän haureiden syntien hyväksymisen. Tä, tämmöisen liikkeen sisällä, eli tavallaan transideologia ja homoseksuaalisuus kulkee kyllä niin kuin vahvasti käsi kädessä, että ne on semmoinen niin yhtenäinen paketti, että joko juhlistat kaikkia seksuaalisia syntejä, tai sitten tuomitset ne kaikki, on niin kuin tämä käytännössä maailmassa, että mistään ei mun tietääkseni löydy sellaista kristittyä, joka sanoisi, että homoseksuaalisuus on synti, kuten Jumala meitä on opettanut, mutta oikeasti sukupuoli vaihtuu, jos sitä vaihtaa, eli sitten se on heteroseksia ja se on ok. Niin tämmöiseen logiikkaan ei kukaan päädy, vaan Pride-lipun alla juhlistetaan ilman muuta sekä transjuttuja että homojuttuja, eikä niitä juurikaan voi poissulkea. No tietysti tämä on karkea yleistys ja liittyyhän näihin paljon semmoista semmoista omalaistansa vääntöä sitten monista asioista, esimerkiksi just siis siitä, että onko homoseksuaalisuus transfobiaa, kun valitaan sukupuolen perusteella kumppani ja sanotaan, että se ei ole oikea mies, jos se vaan identifioituu semmoiseksi. Onhan niillä tietysti riitansa, mutta se mitä yritän sanoa, että kyllä toi on yleensä semmoinen, yksittäinen paketti, että kristillisten arvojen kanssa on mahdotonta lähteä ympäämään tota transjuttua niin yhtään kenenkään mielestä, että Jumala on selkeästi asian ilmoittanut, että sukupuoli on kaksi, niin tavallaan kielletään joko selkeä ilmoitus ja sen mukana kaikki muutkin siihen kristilliseen maailmankuvaan liittyvät asiat, tai sitten hyväksytään, että ilmoitus on auktoriteetti ja silloin päädytään sukupuolien määräksi saamaan kaksi ja toteamaan, että avioliitto kuuluu vain miehen ja naisen välille ja se on elinikäinen ja seksi kuuluu vain sinne. Ja sitten tietysti, koska nyt on vähän tämmöinen, niin täytyy muuten itse asiassa jatkaa tuota jake- ja masa-esimerkkiä, että jos joku Pride-juttujen kannattaja älähtää sitten siitä, että kyllähän se nyt ihan niinku helppoa on se sukupuolen vaihtaminen, että se käy ihan käden käänteessä ja ajatuksen voimalla, että totta kai voidaan olla varma, että se mies, joka on muuttunut naiseksi, niin olisi todella muuttunut naiseksi. Ja ihan varmasti näin on, että riittää, kun vaan ajatteletkin olevas nainen, niin sitten olet sellaiseksi aidoksi naiseksi muuttunut. Niin tota, jos se kerran on äärimmäisen helppoa, niin mistä sitten taas minä, joka olen mennyt oikean naisen kanssa, naisena syntyneen biologisen naisen kanssa naimisiin, niin mistä mä voin tietää, ettei hän joskus Vahingossa sitten taas muutun mieheksi. Et onko olemassa jotkut sitten niinku sellaiset niin sanotut varmat päivät, jolloin on niinku turvallista harrastaa seksiä, että voi tietää, että just tänään on aivan sata varmaa, että mun vaimoni ei tänään satu olemaan mies. Ja sitten taas johonkin aikaan kuukaudesta on niinku todennäköisempää, että hän olisi niinku epähuomiossa muuttunut ajatuksen voimalla toisen sukupuolen edustajaksi. Niin Onko se sitten joku tällainen juttu, koska sehän nyt ilman muuta kuuluu siis tuohon Pride-juttuun niin nykyään. Ei varmaan alun perin näin typeriä ideoita ole siihen ympätty, mutta, mutta siis se, että, että ihan vaan niin kuin ilman mitään ulkosta muutosta, niin pelkästään ihmisen sisäinen kokemus näiden aktiivien mielestä muuttaisi hänen sukupuolensa, niin tota, mitä, mitä, siis hä, sehän voi niin vaihdella niin strobovalon omaisesti vaikka, Pahimmillaan silloin niin kuin monta kertaa sekunnissakin se sukupuoli tai niin kuin, että missä se raja sitten menee, että jotenkin mielestä se oli transfobiaa, kun tuossa on nykyiseen jumalattomaan hän käsittääkseni lopulta tulisi sitten kuitenkin semmoinen rajoitus, että vaan kerran vuodessa voi ilmoittaa olevansa eri sukupuolta, että onko mitään semmoista, mikä sitten näille ihmisille riittäisi, että puolen vuoden väleinkö se pitäisi saada vaihtaa vai kerran kuussa vai viikoittain vai päivittäin vai kerran tunnissa, että Niinku, no, ymmärrätte varmaan. Siis jos nyt lähinnä tuntuu siltä, että ei tälle sotenkaari aktiiviporukalle, niin ei heille niinku oikein riitä mikään. Että pitäisikö se niin no okei, tämä mihin tämä oli nyt menossa, niin menisi ehkä vähän epäkorrektiksi ajatukseksi jo. Sitten jos sen lopettaisi videota tähän, joten lopetan videon tähän. Käykääpä se ihmiset jossain sellaisissa seurakunnissa, missä ei haureuden syntejä hyväksytä, vaan uskotaan, että raamattu on Jumalan sana. Kannattaa vilkaista esimerkiksi lähetyshiippakuntaa ja reformoituja seurakuntia.